Terve ja heipä hei. Aikaisemmissa jaksoissa mä arvasin, kummalla on enemmän tilaajia ja kummalla on enemmän seuraajia. Niin. Ja nyt on taas uusi aihe. Nyt on taas uusi, mutta tällä kertaa sun pitää arvata, että kummalla artistilla on enemmän niitä striimauksia kuussa. Okei. Okay. Onko mitään rangaistusta häviölle? No se on se rangaistusrulla. Saadaanko rangaistusrulla? Paljon mun pitää saada puolet oikein. No puolet. Joo. Näitä on taas se 10. No. No niin. Tänään on taas näitä. Let's go. Tää mennä vittu. Voit sä editoida tähän sen läppäsyöiden pakaralle? Joo. Ja pakarat. Okei. Okay. Jopa pahaa mustaa kahvia. Voinko mun pitää jalkoja tässä? No niin, aloitetaan. Eli artisteilla mennään tänään. Ja ensimmäisenä, eli kummalla on enemmän kuuntelukertoja, Lauri Haav vai Getto Masa? Getto Masa. Lukitaan. Joo. Ja sehän on väärin. Vittu, on varmaan Lauri Haav on mennyt ohi. Ensimmäinen, kyllä. Tässä on viimeiset 28 päivää. Vittu. Mä tein tän tossa toisessa päivänä. Vittu, ois pitänyt sanoa. Lauri Haav on nykyään niin suosittu. Se on kyllä vittu hyvä. Paljon parempi Getto Masa. Mut joo. Lauri Haav, 600 000. Getto Masa 450 000. Oho, vittu Lauri Haav on noussut. Meinaa silloin, kun mä kuuntelin joskus sitä, niin oli 20 000. Ja näihin tietysti vaikuttaa myös se, että onko ne julkaissut uutta musaa. Totta, ja Getto Masa ei ole. No, no mä en oikeastaan... Kyllä mä muutamasta katsoin, kun mä yllättäin silleen. No. Ja sitten, eli 0 pistettä. 0 pistettä. Hyvä start. Mirel, vittu, ei ole tänään puheongelma. Oikeesti nyt joku. Mirella vai Robin? Mikä vittu? Molemmat. Mirella vai Robin? Okei. Mirella vai Robin, niin mä vastaan Mirella. Mitä? Joo. Se on oikein, kyllä. Tämä oli ehkä aika helppo. No niin oli. Mirella 722 000, Robin 570 000. Oho, silläkin niin paljon. Ei se nyt niin ollutkaan. Oho. Vähemmän eroa kuin Blue. Kolmas. Rammstein vai Linkin Park? Oho. Mä sanon Rammstein. Lukitaan Rammstein. Joo. Se on väärin. Vittu. Mä mietin aika Linkin Parkia. Rammstein 12,5 miljoonaa, Linkin Park 44,8 miljoonaa. Oho, vittu on meille sanoo Linkin Park. Olis pitänyt sanoa. Tuon mä katsoin, mä yllätyin, että Linkin Parkilla on noin paljon, mutta ne julkais nyt uuden biisin niitten uudella laulajalla. Aa, no niin. Mulla on 1 piste. 1 piste 3:sta. Ova. Joka kolmas oikein. Niin. Johnny Cash vai Dolly Parton? Johnny Cash. Lukitaan Johnny. Joo. No se on väärin. Miksi? Siksi. Johnny Cash 12,5 miljoonaa, Dolly Parton 23,5 miljoonaa. Oho. Yllättävä oli tuokin. No oli kyllä joo. Eli ei pistet siitäkään. Ei nyt. Mitä vittu taas tällainen? Mulla menee aika heikosti. Oli pakko tarkistaa, niin kahdessa aikaisemmassa niin oli 5/10 oikein. Eli sä oot just saanut sen 5. Eli tää on se rangaistuksen aika. Oho. No 5. jo. No. Cypress Hill vai Wu-Tang Clan? Wu-Tang Clan. Lukitaan. Joo. Väärin. Väärin. Vittu! Mut ei paljolla. Cypress Hill 5,97. Wu-Tang 5,57. Onks mulla 6-1 oikein? 5-1 oikein. Vittu. Niin, elikkäs... Mä tarviin 4. Joo, 1 saa mennä vielä väärin. Ei saatana. No, anna paukkue. Seuraava. Takaisin kotimaiseen. Joo. Juice Leskinen vai Hector? Älä jaksa, mä haluaisin sanoa Hector, mutta mä sanon Juice Leskinen. Lukitaan. Joo. Vittu Hector, miksi mä en sanonut sitä? Oisko vaan mennyt? Niin. Sydämen äänen. Jep. Juise 170 000, Hector 182. No ei ollut hirveä ero. Vittu. 12 000. Eli nyt loput oikein. Loput oikein. No niin, helppo. Pappala. Seuraava. Ei mitään. Billie Eilish vai The Weeknd? Älä jaksa.
mä vaihan tän. Mulla oli taas toinen, että mä olin vastaamassa, mutta sitten mä vaihan loppuun ajatuksen metreillä. Weekend. Luki tähän. Joo. Ai. Älä jaksa! Mä olin vittu sanomassa Billie Eilish, mutta mä ajattelin, että ei, kun mä laitan vaihan sen Weekendiin. Billie Eilish 106,6 miljoonaa, Weekend 104,5. Älä vittu viitti. Se meni siinä. Ei ole vielä kertaakaan mennyt näin huonosti. Mikä no, ei ole kyllä. Ei ole kyllä. Hei, jos mä arvaan... Jos vastaat loput. Jos mä vastaan 100 000 tarkkuudella oikein seuraavan, niin saanko mä sit 2 pistettä? Vai pitääkö se vetää 10 000? No, sanotaan... Vai miljoonia? No oota ensin tää kaksikko, niin... Okei. Okay. Vilu vai... Vai? Markus Hyytinen. Mitä vittua? Mä sanon... Sanotaan, että ne on alle 1000 molemmat. Okei, okay, mutta mä sanon Vilu ja mä sanon, että 237. Vittua, sekin meni. Sekin meni vähän viikkoon nyt kyllä. No. No, Markus Hyytisellä on enemmän. 687. Paljon Vilulla? 625. Vittu, tämähän meni ihan vituiksi koko viisattaa. Niin. Mitkä ne loput olisi ollut? Tämä kusi on, mä hävisin. No sitten olisi ollut Post Malone, Eminem. Okei, no mä sanon Eminem. Väärin. Mitä Post Malone 83, Eminem 76. No, sit viimeinen. No tähän mä otin kautta aikain striimatumpi okay. kappale. Oho, tää on hauska. No. The Weeknd'in Blinding Lights. Vai Ed Sheeranin Shape of You. Ed Sheeran. Sä oot ihan hirveä huono tässä. Ei ollut oikein. Yks oikein. Ei siis tässä on niin, tämähän on 50-50. Tiedätkö, kun mä aina mietin, että onkohan nää liian helppoja? Ei oo. Nää jotkut. Ei oo. No ei oo. Ei oo. Siis mulla on vittu 50% mahdollisuus vastaa oikein. Ja mä vastaan 10-9, niin tämähän on vähän niin kuin mä tekisin kaikki tai ei mitään arvona ja vetäisin kaikki väärin. Niin voittaisin 125 000. Niin. Nyt oli kyllä historiallisen huono suoritus. Elikkä meikä joutuu vittu pyörittää ensimmäistä kertaa rangaistusrullaa. Noni. Nice. Mut sitä ennen mä sanon vielä, että kiitti kun katsoitte videon ja muistakaa tykätä ja tilaa meidän kanava. Ja lähdetään pyörittämään rangaistusrullaa. Siinä näkyy chili tai hiirenloukku. Ja joka kerta kun me joudutaan suorittamaan rangaistusvideolla, niin tähän lisätään yksi veemäinen asia. Aloitetaan, pyöritetään. Chili. No, vedetään chili. Mä en edes muista, mistä videosta tää tuli. Mä en jaksa. Lähetään vittuun täältä vaan. Voisi tuolla maitoa muuta. Maistuu paprika. Rakas taivaan isä. Ai vittu! Tää alkaa heti potkia. Ei vittu, mä en jaksa tätä. No. Siinä oli Eihän tää auta mitään. Ei tää vaan vittu boostaa. No, siinä oli rangaistus. Kiitti, katsotaan videon. Moikka!